business. This is a pigeon. I feel like Charlie Brown. Sano jotain. Luz de la Luna. Face reveal. Oi, mitä vittua, Face. Chillaa. Häh? Rauhallisesti. Laitetaan vaikka K, juu. Mitä vittua? Oletko poika vai tyttö? Joo, tehdään se testi. En kuule tiiä. No mitä vittua? Muu. Mä oon lehmä. Ihan paskaa testi. Me mennään just... Täälläkin on tommonen vitu paiseri. No säkin vittu face reveal jo olet kun tyttö vai poika. Eiks tässä koko... Hei, no mitä pitkä, et me saadaan se? Oi! Onks tää eri testi? Oho. Oho. Oota. Vietätkö aikaa kamujesi kanssa ja paljonko? Juu. Käytätkö... En vitussa. Käytätkö somea ylipäätään? Vähän. Eli juu. Kyllä. Tykkäätkö piirtää? Juu. Mistä tykkäät? En mitään noista. Kumpi. Vittu, Alin. Mitä vittu? En mä tiedä. Vai J? Mitä OMG vai J? Jee. Olet tyttö. Ai se on vittu. Ei. Nolota. Oletko rasisti? Tää on meille. Joo. Aloitan testi. Noniin. Oota, kesäkuukaudet 2023 ovat kuluneet sen pohtimiseen, kuka on rasisti. Tämä testi ratkaisee dilemman pikaisesti. No niin. Loppuksi joku hyvä testi, mikä saa kaikki oikein. Vinkkejä elämään. Ei me tarvita vinkkejä elämään pojille. On hieno. Kun mun pikseli tossa on. Kannattaa urheilla välillä, jotta pysyisit kunnossa. Voit käydä lenkillä ja tehdä sisällä liikkeitä. Ei kuitenkaan ole Ei pakko kiitos. tehdä. Tää on sulle hyvä ohje. Glow up tips. Ja sä tarvit sitä. Glow up tips. Mikä tämä on? Kyllä minua kiusataan. Oho. Okei. Mitä? Minkä mä uskoin? Mitä si luki? Tiesi jo ennen. Heips. Mitä vittua? En mä tiedä, pitäis giljotiiniin laittaa tommosen. Kivisakset paperi. Näytä sille 7 erää. Okei. Minä laitan sakset. Okei, nyt mä laitan kivi. Helppo voitto. Mä voitin. Sä hävisit. Olit se joku niistä? Kivi. Ohi. Mä voitin. Oi. Paperi. Tasapeli. Kivi. Paperi uudestaan. Ei mitä. Tasapeli. Eihän ollut mitä vittua. Kumpi? Moi. Ota moi sitten. Nukke. Ok kumpi, pelata kuulokkeella vai ilman? Kuulokkeilla. Joo hyvä, kovat. Kovat melut vaikka. En minä halua slervaa. Punainen vai sininen? Sininen. Pyörällä vai? Pyörällä. Pyörä, joo hyvä. Koripallo vai jalkapallo? Koripallo. Minä oon. Telkku vai Puhelin, en mä vittu käydä telkkariin. vai No vittu aina surullinen bro. Tapaan itses, moi. Koko A. Hei, olen hassu. Kuinka emo olet? Onks tää joku semmonen? Joo. Mikä on paras ääni maailmassa? Palanlaulu, G-sointu. Taiteellinen. Brown note. Mikä vittu se on? Se on se ääni, mikä aiheuttaa paskamisen. Mikä se on? Ei se oo tossa. Aha, no niin, sanopas näistä sitten. Ei, sinä sano, tää on sulle testi. Ei, mulle ei oo semmosia saatana pitkiä hiuksia. No niin. Haista vittu.
Sä oot Herobrine. Laula. Nyt ajattelet yläasteaikaisista luokkalaisistasi. Ne oli kyllä ihan perse. Mitä mä tein? Mitä vittua? Haista. Joo, mutta mä... Juu, kai numero ajattelin 2. Mikä sinusta tulee isona? Mikä sinusta tulee, kautta tuli isona? Elämän koulu. Joo. Ei, mä olisin halunnut olla satanisti. Turpaki. Millaiset Turpaki. suhteet sinulla Ota vanhempiin? turpaki. Ota turpaki. Söikö sinä hänet? Lissu. Mitä vittua, pissis? Kuka poika Harry Potterista olet? Kuka te Mitä muuta pitää? Siellä sen olet. sinusta? Sä oot niin No ei mitään hyvää. Enhän oo haitavia. Juu. Ystävillesi. No olen aina täysin varma, että jokainen sanani on totta. Sä oot homo. Mitkä emoja käytät eniten? Mitä vittua, missä se luuranko on? Ei tässä saa. Ihan paska. Laita sitä Puhut puhut eniten. Vaikka jotain eka sitten. Laitan eka. Uusista vielä mitä seuraavista mieluiten? Runkkaat. Mä piirrän enemmän. Mikä seuraavasta kuulostaa houkuttelevimmalta? Miksi mä luin ton väärin? Runkkaus, jää! Laita runkkaus. Nurkkaus. Runkkaus. Ihminen tekee sinun suurimman vaikutuksen. Runkkaus, jää! Juu. Ei oo sellaista. Okei, no eipä kauheasti kiinnosta sitten. Aha. No nyt saat kuulla. Ai vihdoin, ei tää loppu ok. Okay. Olet huomaava, vitut ole. Ei oot homo. Ei, paras testi. Minä oon hyvä. Kuka Harry Potterin poissa? Ei. Granny tietovisa. Yes. Ihan selvästi makuuhuoneessa. Selvä. Montako kertaa siinä on? No, eikö sä ole, emme vittu tiedä. 5. 5. Ei. Mikä lemmikki Gränillä on? Leijona? Hämähäkki. Onko Joo. Gränistä esineenä vesimeloni? Joo. On. Mitä appelsiini? Onko Joo. Gränillä Lapsia? Ei varmaan, en usko. Montako Oletko pelaajaa? päivä? Montako? Kuinka monta mä tiedän, 3. Ne tarvitset autoon. No varmaan se Spark Plugin. Olet Granny-tietäjä. Hyvä. Oi. Moikka. Mä en oo pelannut. 雪花飘飘，北风萧萧，天地一片苍茫。 Runkkaus, jää!